Varjoguide-karttanäkymän toiminnot voidaan käyttää näillä painikkeilla. Tämän takaa löytyy kaksi eri toimintoa. Täällä voidaan valita ajolinjat, mitä on tälle kyseiselle pellolle tallennettu. Tässä voidaan siirtää ajolinja traktorin alle tai säädetyn määrän verran aina oikealle tai vasemmalle. Saadaan peltopuoli aktivoitua tai tieajo. Saman painikkeen takaa löytyy myös uuden rajan tekeminen, uuden ajolinjatyypin tekeminen, pellolla olevan esteen tallennus tai esimerkiksi kiven tallennus ja näiden merkintöjen hallinta, esimerkiksi kiven nimeäminen tai poistaminen. Täältä voidaan myös poistaa työstetyn alueen asetukset, eli maalaukset.